Michelle Obaman mukaan USA-presidentti on aikomuksissa painaa nappia, ellei Korean johtaja lopeta hänelle soittelua. Venäjän Tamponlev-pommikoneet jatkavat jo 5 päivää kestänyttä lentelyä Suomen ilmatilassa. Tämä on kertomus Kalesta, joka toivoi maailmaansa muutosta. Kale väsynyt yksinään elämään on, vain seurannaan uutiset televisioon. Ahvenanmaan jälkeen. Raumalaisen asiantuntija H. Maailman meno häntä sen verran huolettaa, että on jäänyt seuraa ilman, vaan kerran Kaleakin onni potkaisi, kun hän tapaisi kauniin Hilman. Nyt rakkaus enää vain haalistunut muisto. Kale miettii ympärillään synkkä, tyhjä puisto. Vain muistot Hilmasta jää, kun Kale ruusun sillan kaiteen yli heittää. Ruusu terälehden menettää, sokean miehen nenälle se lennähtää. Kale sokealle huolensa kertoo ja Hilman hänet jättäneen. Sokea mies myöntää maailman menon häntäkin usein mättäneen. Tässä lahja sinulle ystäväni, tokaisee sokea ja suuren laukun Kalelle ojentaa. Maailma on juuri sellainen kuin siitä teet, mutta muista, on sulla suuri vastuu muassa. Mystinen laukku nyt mukanaan Kale kotia päin vaeltaa, miettiessään kuinka elämänsä suunnan parantaa. Tänään kello 15. Napajäätiköistä on sulanut jo 20%. Maailman napajäätiköt sulavat edelleen huimaa vauhtia. Jopa lasten rakastama joulupukki perui etelänmatkansa, koska kotonakin on jo lämmintä. Kim Jong-un jatkaa uhkailujen lähettelemistä. Barack Obama on lopettanut Skype-soittoihin vastaamisen. Michelle Obaman mukaan USA-presidentti on aikomuksissa painaa nappia, ellei Korean johtaja lopeta hänelle soittelua. Venäjän Tamponlev-pommikoneet jatkavat jo 5 päivää kestänyttä lentelyä Suomen ilmatilassa. Viimeisin havainto on tehty Raumalla. Metsäyhtiö Metsolan toimituspäällikkö Pekka Puunhalaaja Hyvää huomenta! Maailman rauha on saavutettu. Tänään kello 15 paikallista aikaa on kirjoitettu rauhansopimus Pohjois-Korean ja Yhdysvaltojen välillä. Sopimuksen on vahvistanut Al-Qaida-johtaja Vladimir al-Sham Iranissa. Saimaan norpat ovat elpymässä. Saimaan norppien salametsästys ollaan saatu kuriin. Norppien uudelleenasutus Porin Kokemäenjokeen on tuottanut hyvää tulosta. Myös Pyhäjärvelle muutetut norpat ovat tulleet hyvin toimeen paikallisten kalastajien keskuudessa. Kansainvälinen rikollisuus on häviämässä. Suuret rikollisjärjestöt, kuten kokoomus ja Italian mafia, ovat ottaneet askeleen kohti uutta maailman rauhaa.
Sopimuksen mukaan kokoomus jakaa nykyisin mafiosojen avustuksella kertakäyttölautasia Nepalissa. Sademetsät ovat toipumassa. Myös ilmastonmuutos on täysin pysähtynyt. Syytä tälle ihmeelle ei ole vielä keksitty. Nyt jätkä alat selittää, mitä nää on? Mistä nyt on kyse? Näistä papereista, mitä mä löysin. Mitä vittua sä katot mun papereja, saatana? Nyt ei oo kyse siitä, nyt on kyse siitä, että mitä sä oot näihin kirjoittanut. Vittu sun kanssa. Miksi sä oot tollanen? Vittu. Voi vittu. Hyvää iltaa. Paperin barrelihinta on noussut korkeammalle tasolle koko ihmiskunnan historiassa. Yksi A4-arkki maksaa yli $1 triljoona. Ainoastaan paperin tuottajat ovat tyytyväisiä tilanteeseen. Posliinin häviämisen seurauksena paperituotteita käytetään yhä enenevissä määrin. Paperituotteita ollaan alettu hamstraamaan. Ihmiset jonottavat kaikkialla muun muassa WC-paperia ja paperilautasia. Suuret metsäyhtiöt ovat masinoineet koko planeettaa koskevan puuston korjaamisen. Ainoastaan isoimmat metsäkoneen valmistajat ovat pärjänneet vallitsevissa olosuhteissa. Ja kansainvälisestä paperikriisistä on tosiaan kulunut jo 2 päivää ja vaikutukset näkyvät nyt. Nämä lohduton näky täällä Myyrmannin ostoskeskuksessa on tätä päivää. Mitä tapahtuu, kun viimeiset paperit viedään käsistä? Anteeksi nuori mies, olisiko teillä antaa pieni haastattelu? Miten tämä paperikriisi näkyy teidän jokapäiväisessä elämässänne? Käet on aina paskassa. Kiitos täältä Myyrmannista. Teppo J. Lehikoski, Turku. Tämä suora lähetys. Onko? Tekisin rikosilmoitus. Venäjä on laukaissut mannerten väliset Tsar-bombaohjukset kohteisiinsa. Ihmiset panikoivat ympäri maailmaa. Juuri tulleen tiedon mukaan kansainvälisen paperikriisin seurauksena niin kutsutut akseli- ja keskusvaltiot ovat julistamassa sotatilan. Keskuskomitean puheenjohtaja Arnold V. Hallenbergin mukaan akseli- ja keskusvaltiot tulevat käyttämään ydinkärkiä mahdollisesti jo muutaman tunnin Niinpä kuluttua. niin. Kale vimmatusti nyt puntaroi, mikä lause maailman pelastaa voi. Pelkää asioita vaan pahentavan, toivoo, ettei niihin olisi koskaan puuttunutkaan.
Kehotamme siviiliväestöä siirtymään lähimpiin pommisuojiin. Älä lyö! Sankarimme sillan alle apeana palaa, sokealle sillan asukille pettymyksensä salaa. Kale katsoo sokeaan ja myöntää, en osannut kirjoituskonetta oikein käyttää. Sokea katsoo Kalen perään ja jo entuudestaan kaiken tämän tietää.